Tässä Barillan uusi Al Broncho pasta ravintoloille, jotka tavoittelevat huippulaatua. Eli Al Broncho on Barillan pronssimuotilla tehty premium-luokan pasta, joka on erittäin hyvä rakenteinen, pysyy hyvin al dente kypsyydessä ja ennen kaikkea karheen pintansa takia kastike tarttuu erittäin hyvin siihen, muodostaen näin täydellisen pasta-aterian. Laadukas pasta, simppeli soosi, tällä kertaa tämmönen tomaattipohjainen kastike, jossa on vähän zucchinia ja munakoisoa. Kevyt kääntely, annetaan kastikkeen imeytyä hetki tuohon pastaan, jolloin kaikki se maku ja mehevä rakenne saadaan lautaselle talteen. Ei muuta kuin tarjoilu valmiina ja laitetaan pasta esille.